It is the happiest country in the world for the sixth year in a row, Finland. The country's society is based on trust and freedom, and it has the best developed education system. Enough reasons to live a happy life up north. At least, that is what the World Happiness Report claims. But how happy is Finland exactly? The fact that Finns are surprised by this is exactly one of the reasons why Finland is the top. People who are searching happiness for happiness don't find it. Mitä tunteita tämä sinussa herättää? Sekavia tunteita. Oudolta. Se on hyvä. That we actually have so good possibilities to live a good life in Finland. Finland being the number one country in the world is not just a coincidence. Markku Ojanen is a professor emeritus of psychology who is specialized in happiness. No, perussyyhän on tietysti se, että Suomi on pohjoismainen hyvinvointivaltio. Ja niin kuin tämäkin raportti näytti, niin me ollaan korruptiossa. Siis että ei ole korruptiota, niin ollaan siellä ihan ykkösiä. Sitten siellä oli kysymys, että miten vapaasti voit päättää omista asioista, niin Suomi oli siinä ykkönen. Sitten sosiaalisessa tuessa Suomi oli kakkonen. Ja tässä raportissa ei ole kysytty luottamusta ihmisiin, mutta Suomi on yleensä siinäkin joku ykkönen tai kakkonen. Että siis suomalaiset luottaa toinen toisiinsa. Ja sitten meillä on vaurauttakin nyt kohtuullisesti. Ja monissa muissakin asioissa tasa-arvossa ollaan melkein ykkösiä maailmassa. Että siis monet asiat selittää sitä, että Suomi on 10 parhaan joukossa. Mutta minullekin on arvotus, että miksi Suomi menee vaikka Norjan ohi. Tyydytäänkö me suomalaiset jotenkin vähempään kuin muut? Ollaanko jollakin tavalla vaatimattomampia siinä, mitä halutaan elämältä. Että kuinka paljon on masentuneita ja ahdistuneita ja alkoholiongelmista kärsiviä ja ties mitä, niin saadaan 50% kärsii jostakin vakavasta ongelmasta ja suurin osa heistäkin ilmoittautuu onnellisiksi. Ei siinä mitään järkeäkään. There are 5.5 million people in Finland, and 1.3 million of them live alone. This is almost a quarter of the population. In 2018, almost 4 in 10 people who were living alone experienced loneliness. Last year, this amount increased. Then, more than half of the people who lived alone experienced loneliness. It is a general thought that in a small northern country, where dark, long winters forces introvert people to stay home, the population would feel particularly lonely. However, Juho Saari, professor of social and health politics, begs to disagree. Joo, itse asiassa vaikka me ajattelemme, että Suomi on niin kuin ahdistunut, masentunut maa, ja se suomalainen oma kuva on ehkä usein se, että meillä on kaikenlaista riesaa. Niin jos katsotaan vertailla aineistolla, niin suomalaisten masinoiden määrä on itse asiassa Euroopan alhaisempi. Ja meidän yksinäisyyden määräkin on Euroopan alhaisempi. Meillä on noin 20% popun väestöstä sellaisia, jotka kokevat itsensä osan aikaa yksinäiseksi. Itse asiassa voisi kysyä, että miksi niin harva suomalainen kokee yksinäisyyttä. Nimittäin suomalainen yksinäisyys on yksi maailman alhaisimmista. Sitä on vaikea uskoa, mutta yksinäisyys kasvaa eteläänpäin mennessä, eli Italiassa on paljon enemmän yksinäisyyttä, ja samaten itäänpäin mennessä, esimerkiksi Bulgariassa on paljon enemmän yksinäisyyttä. Kulttuurinen odotus sosiaaliselle vuorovaikutukselle on paljon korkeampi kuin Suomessa.
Eli jos ajattelet italialaista elämäntapaa, niin sinä oletat, että suvut pitävät paljon yhteyttä ja niin edelleen. Idässä taas kyse on siitä, että hyvin suuri osa väestä siellä päin niin käsi siitä, että lapset tai sukulaiset ovat muuttaneet länteen. Then what makes Finns less lonely than others? Pohjoismaat ovat yhteiskuntia, jotka ovat matkalla ystäväyhteiskuntaan. Eli eteläinen Eurooppa on hyvin vahvasti sukulaisyhteiskunta. Jossakin Kosovossa käännytään sukulaisten puoleen 90%. Kun taas sitten täällä päin maailmaa tällaisessa tilanteessa käännytään yhä useammin ystävien puoleen. Tällainen itse organisoituva ystäväyhteiskunta näyttää suojaavan yksinäisyydeltä hiukan paremmin kuin tuommoinen sukulaisyhteiskunta. Silloin, kun sukulaisia ei ole, siellä yksinäisyys on hyvin korkealla tasolla, mutta taas meillä se ystäväyhteiskunta suojaa tässä. Is that the secret of Finnish happiness? Heli Siltala is a PhD in psychology and works in the prison of Oulu. She sees that one happiness-boosting element is safety and reliable social institutions. Turvallisuus on varmasti yksi niitä onnellisuuden niin kuin perusedellytyksiä. Sillä tavalla niin kuin peruslähtökohta, että jotta voisi kokea itsensä onnelliseksi, niin pitäisi olla myös semmoinen perusturvallisuuden tunne. Sitten Suomessahan on niin kuin korkea luotto niin kuin yhteiskunnan instituutioihin. Esimerkiksi poliisiin luotetaan todella paljon verrattuna niin kuin moniin muihin maihin. Ja meillä ei ole sellaista vaikka sellaista näkyvää korruptiota, että sun pitäisi maksaa vaikka lääkärille, että sä pääsisit niin kuin jonoon hoitoon. Että siinä mielessä meillä on semmoinen toimiva yhteiskunta ja se on varmasti niin kuin tuo sitä niin kuin turvallisuuden tunnetta ja se sitten näkyy sitten myös niin kuin katuturvallisuudessa. Ja ehkä nämä niin kuin onnellisuusmittarit sitten kuitenkin, niin kuin, jos kysytään niin kuin koko väestön tasolla, niin suurella osalla Suomessa kuitenkin on asiat varsin hyvin. Ne tietyt yhteiskunnan peruspalvelut on paremmalla tolalla kuin monessa muussa maassa. Suhteellisen pienet, korkean tulotason maat, joissa on aika vahva se hyvinvointivaltio, eli on suhteellisen niin kuin kattava se niin kuin yhteiskunnan niin kuin perusturva, niin selvästikin se on semmoinen niin kuin onnellistava tekijä. Many do claim that the welfare state has a decisive role in happiness in Finland. Juho Saari agrees with that statement, but he says that the answer is not that simple. Hyvinvointivaltio sinänsä ei ole selitys, vaan se on se malli, miten yhteiskunta ja hyvinvointivaltio ja työelämä on rakennettu yhteen. Ja sitten on olemassa sellaisia pieniä asioita, jotka on merkityksellisiä tunnettuja asioiden kanssa. Jälleen kerran meillä on vähän yksinäisyyttä. Meillä on aika vähän niukkuutta ja meillä on aika korkea keskimääräinen status, eli ihmiset ajattelevat olevansa keskimääräistä parempia. Mutta sitten on olemassa myös muita sellaisia elämänlaatua tukevia asioita. Ensimmäinen on se, että meillä on hyvin vähän sellaisia erikseen kuormittavia tekijöitä. Ja yksi on esimerkiksi pendelöinti. Eli pendelöinti on yksi eniten onnellisuutta vähentävistä tekijöistä. Eli jos istut päivästä toiseen työajan jälkeen bussissa matkalla jonnekin lähiöön, niin se vähentää sinun elämänlaatuasi merkittävästi. Samaten meillä on hyvin vähän umpiperiä. Eli tarkoittaa sitä, että meillä voidaan aloittaa elämä uudestansa. Esimerkiksi päivä, jos henkilö jää lasten kanssa yksin, niin meillä on päivähoitojärjestelmä. Tai jos menettää työpaikkansa, meillä on uudelleen koulutusta, työttömyysturvaa ja niin edelleen. Ja näyttää myös siltä, että suomalaiset kokevat, että suomalainen yhteiskunta on aika oikeudenmukainen. Mutta ongelma tässä on siis se, että kaikki hyvät asiat kasautuvat Pohjoismaissa. Ja silloin on vaikea erottaa yksittäisen tekijän vai muista tekijöistä. Yhteiskunta toimii, niin meillä on oikeastaan mahdollisuus sellaiseen, mitä kutsutaan usein institutionaalinen onnellisuus tai instituutio-onni.
meidän elämästä puuttuu paljon sellaisia stressaavia asioita, jotka on muille tyypillisiä. Meillä, jos niin ajattelee meidän arkea, niin ei meidän tarvitse miettiä sitä, onko sähkö päällä vai ei, tai mistä sähkö tulee, ja minne menee, mistä vesi tulee, minne menee, mitä viemäritapa toimii ja niin edelleen. Ne vaan toimii. Junat kulkevat, liikenne toimii. Jos talo palaa, niin se korjataan ja niin edelleen. Eli siis asiat toimivat. Että kyllä me vaan ollaan. Mutta se ei ole siis tämmöistä niin kuin flourishing onnellisuutta, kukoistavaa onnellisuutta, vaan se on tämmöistä instituutioiden onnellisuutta, omaa onnellisuutta. Että asiat toimivat. Ihmisiä tuetaan, asiat järjestämään. But what does the word happiness even include? Mitä onnellisuus tarkoittaa? Siitä on kyllä monenlaisia määritelmiä. Mä oon itse käyttänyt semmoista, että onnellisuus on semmoinen tila, jossa ei tarvitse haikailla menneisyyteen, että silloin olisi kaikki ollut parempi, tai tulevaisuuteen, että silloin vasta kaikki on hyvin. Ja todella on aidosti tyytyväinen ja kiitollinen siitä, mitä on juuri tällä hetkellä. Tietysti onnellisuuskin, se usein ymmärretään kahdella eri tavalla. On tämmöistä tunneonnea, semmoista välitöntä onnen kokemusta, joka voi olla juuri sitä iloa. Ja sitten tätä tyytyväisyysonnea, jos peilataan elämää taaksepäin, päiviä, kuukausia, vuosia, että minkälaista elämä on ollut, niin se on sitä tyytyväisyysonnea. Se on vähän kyllä aika lailla eri asia. Esimerkiksi Suomi ei pärjää ollenkaan yhtä hyvin tämmöisessä tunneonnessa. Esimerkiksi nyt juuri tässä uudessa Global Happiness -raportissa, niin Suomi oli siellä 29 tässä. Että onko sulla nyt juuri myönteisiä tunteita? Siinä pärjää sitten Etelä-Amerikan maat hienosti. Sanotaan nyt ainakin näin, että meillä ei välitön tunneilmaisu ole niin luontevaa kuin monissa muissa maissa. But happiness is a collection of many factors. It's not only a momentary feeling and contentment. Optimismi on hyvä juttu ja perustoiveikkuus. Sitä mä oon muuten korostanutkin usein. Se on kyllä ihan totta, että niin kauan kuin on toivoa, on elämää. Että ihmiset on uskomattoman toiveikkaita. Se voi tätä onnellisuuttakin omalta osaltaan selittää. Mielenkiintoinen sekin, että me uskomme vapaaseen tahtoon ja siihen, että voin vaikuttaa omaan onnellisuuteen. Meditaatiosta ja lähtien ja liikunnasta ja aktiivisuudesta ja optimismin harjoittelusta ja hyvien asioiden muistamisesta. Ja sitten ehkä eniten korostuu se hyveitten noudattamisen idea, että jos sä oot harjoittelet olemaan ystävällisempi kuin olet, kiität enemmän kuin yleensä kiität, niin sitä ehkä nyt enemmän, eniten korostetaan. Ja mä oon sitä mieltä myöskin. Et siis järkyttävän monilla tavoilla, mikä panee sitten vähän niin kuin kyselemäänkin, että mikä siellä sitten vaikuttaa. Se panee kysymään, että mikä on se perusmekanismi. Onko se vaan se, että kun sä teet jotain ja uskot siihen, mitä teet. Se on ehkä paras tie. No, että kyllä musta siihen täytyy tehdä töitä. Minusta hyvät asiat on usein aika kovan työn takana. Miksi tämä olisi poikkeus? Että onhan se iso ongelma, jos 10% nuorista on vaarassa pudota yhteiskunnan ulkopuolelle. Suomessa tehdään paljon henkirikoksia,
pahoinpitelyjä, täällä on tosi paljon lähisuhdeväkivaltaa. Mulla oli helpompaa saada huumeita entä alkoholia, kun mä olin junnu.